Morjesta vaan, Lallu täällä uuden videon parissa. Tänäpäin jatketaan Detroit Red Wingsin franchise-modia eteenpäin. Viime kausi tosiaan ei ihan päästy pudotuspeleihin, mutta oltiin aika lähellä ja nyt ollaan tehty kesän aikana ainakin sopimus kakolle, se oli yksi iso juttu, ja ollaan vähän katteltiin viimeksi lopussa, että ketä pelaajaa täältä oikein napattaisiin. Ja kaksi pelaajaa, jotka nousi, tai yksi pelaaja, joka nousi ylitse muiden, lähes jokainen kommentoi ehdotti Travis Hamonic, eli lähdetään hankkimaan se, ei oteta vatasta. Katsotaan, että jos saataisiin sille tehtyä niin hyvä sopimus. Tarvitaan vähän enemmän massia vielä. Tarvitaan sille toi 6 vuotta, mutta pistetään oikein kunnolla rahaa pöytään. Toivottavasti saadaan tämä Hamonic hankittu, oli ihan loistava lisäys meille. Tosta tarjous ja sitten todella iso vääntö, kun kysyin, että hankitaanko tai sanoin, että tarvitaan uusi vasen laituri, niin oli todella iso vääntö Kreiderin ja Chingelin välillä, mutta Chingel sai yhden äänen enemmän, jotenka koitetaan hankkia vielä Ryan Chingel tänne joukkueeseen myös mukaan. Tämäkin haluaa pitkän sopimuksen ja pistetään tollainen tarjous vähän enemmän, mitä se pyytää. 2 isoa pelaajaa, jos me noin molemmat saadaan, niin on lottovoitto suoraan sanoen tämä vapaiden agenttien markkinat, mutta katsotaan, että miten käy, hyväksyykö edes toinen niistä, sekin olisi ihan mahtava homma. Katsotaan, mitä saadaan, vai saadaanko mitään. Okei, Hamonic menee Vancouveriin, mutta Chingel hyväksy. Eli saatiin hyökkääjä hankittua, se on hyvä juttu. Täällä hankitaan Donskoita pois meiltä, mutta se ei passaa ollenkaan. Eli nyt on vasenlaituri hommattu, eli hyökkäys on nyt kunnossa, nyt sitten vaan tuo puolustus enää. Ja täällä olisi toi Tyler Myers, olisi totta kai niin kuin paras vaihtoehto sitten ton Hamonicin jälkeen. Ja mehän kokeiltiin viime markkinoilla kans Myersia hankkia. Se ei silloin hyväksynyt. Ja se on vähän ehkä ikääntynyt, jotenka sen takia joku Cody Ceci voisi olla parempi, mutta Ceci on sitten kans muiden joukkueiden huomion keskipisteen, jotenka pistetään sille vähän kovempaa tarjosta. Vancouver yrittää tätäkin hankkia. Vancouver yrittää niinku todellakin pistää puolustusta uusiksi. Joten pistetään nyt tuosta CC:stä 1 tarjous menemään. Katsotaan, että miten siinä käy. Ja sitten CC hyväksyy. Eli nyt on hoidettu vapaat markkinat. Ne on meidän osalta nyt ohitte. Me ei tehdä näin enempää siirtoja. Saatiin mitä toivottiin, eli hyökkääjä ja puolustaja. Muuta ei tarvita, jotenka lähdetään tuonne kauden alkuun sitten vaan. Donskoi tarvitaan kyllä tosiaankin viedä täältä pois, mutta en mä nyt ihan oo sillä fiiliksellä, että annetaan sen lähteä pois. Hankittiin se viime kesänä tänne vasta, niin koitan nyt vielä kuitenkin pitää siitä kiinni. Ja meidän vasen laitahan nyt sitten, niin meillä on Chingel. Okei, nyt tulee Helmistä tarjous. Hyväksytään tää suoraan. Mä haluan siitä eroa. Kiitos. Kiitos St. Louis. Elikkä meidän vasen laita, Svechnikov, Chingel, Vanek ja Donskoi. Elikkä Vanekki varmaan pelaa nelosketjussa ensi kauden. Siltä se näyttää tällä hetkellä. Donskoi tarvitaan kyllä kovasti vielä tältä pois, mutta en mä halua siitä luopua. Kingsikin haluaa se. Onks meillä Donskoi vaihdettavissa pelaajissa? Ei. Niin kuin ei pitäiskään olla. En mä tiedä, miksi porukka sitten pistää sitä tarjosta ihan hyenän lailla tulemaan. Ja näin ollaan sitten uuden kauden alussa. Ja katsotaan nyt sitten tosiaan, että miltä nämä ketjut näyttää. Eli ensinnäkin Flipper ja Rasmussen vaihtaa paikkaa ja Svechnikovikaan ei ihan tuolla voi olla, nämä on nyt aika sekaisin tällä hetkellä, elikkä nyt 1 pelaaja puuttuu, eikö puutu? Elikkä tää on niinku pitääkin, joo. Vanekki joutuu vääntämään tuolla ja kyllä mä haluan, että Svechnikov pelaa ykkösessä. Svechnikov pelaa ykkösessä, oliko tää näin? 2-3. Joo, kyllä tää taitaa olla oikein. Ei saada puuttua ketään. Sitten täällä on Choloski, Ceci, Green, Bowie, Ronek. Mites nämä kätisyydet? Vasen, oikee, vasen, oikee. Okei, joo, elikkä tätä paremmaksi ei oikeastaan voi mennä. Mutta pistetään Greeni tuohon puolelle. Musta tuntuu, että toi voi toimia vähän paremmin. Sitten vielä nämä kapteenit, eli Larkin on kapteeni niin kuin pitääkin. Chadina ja Manta. Mä en ehkä Chadinalle halua antaa, koska täällä joku vähän pätevämpi valinta. No, Vilppula olisi totta kai, Vanekki olisi. Annetaanko Mike Greenille? Se on kuitenkin niinku kokenut kaveri. Annetaan Chadinalle. Meillä on nuori kapteenisto, mutta sillä ei ole mitään väliä. Me kyllä pärjätään niillä.
näin. Ja mikä on kauden ensimmäinen runkosarjan ottelu? Voitaisiin ehkä pelata se tähän näin muun puolesta. Toivotaan, että päästään, mutta Toronto, tämä on kyllä meidän divisioonan vastustaja kotipeli vieläpä, niin otetaan tähän näin kauden ensimmäinen ottelu, koska miksei. Joukkuepalaverin kautta lähdetään kaatamaan Toronto omalla areenalla. Little Caesars Arena on valmiina uuteen Detroit-kauteen, ja niin ollaan mekin. Toivottavasti saadaan otettua voittohaltuun heti ekasta pelistä, ja toivottavasti nyt päästään sinne pudotuspeleihin. Kaksi ekaa kautta ei olla vielä päästy. Ollaan rakennettu tässä joukkuetta uudestaan, ja nyt ollaan vapailta markkinoilta saatu hyviä kaloja napattua. Flipperi, Donskoi, nyt uusimpina Jingle ja Sisi, ja Lehner oli totta kai kans todella iso, niin... Ja totta kai sitten ollaan varattu myös hyviä nuoria pelaajia, muun muassa Kaapo Kakko, joka tänään debytyi kolmosketjussa, mutta tästä lähdetään uuskaus, uudet kujeet. Lähdetään metsästään sitä pudotuspelipaikkaa ja aloitetaan heti aloitusvoitolla, se on hyvä homma. Ja siitä niin saman tien vaan Mike Green kokemus huokuu ja eka veto, eka maali. Näin se vaan alkaa todella vahvasti tämä kausi. Aloitusvoitto, Green polkee sisään ja iskee maali, ei mikään huono startti. Uusi hankinta Jingle, olisiko vaikka eka maali? No ei ainakaan vielä, lähtee syöttöön. Choloski ja siellä on Filip Chadina, eikä ollut muuten korkea maali. Chadina ohjaa todella kauniisti kiekon maalin. Jingle tuo kiekon sisään, Choloski vetää ja Chadina ohjaa. Ei ole korkea maali, ei varmana ole. Älä tuomari viitti. Hyvä ohjuri Chadinalta, oliko se korkea? Se on siinä ja siinä. Näistä on todella paha sanoa, näistä kuvakulmista, mitä meille tarjotaan. Ei ole korkea, come on. Se on maali, niin kuin pitääkin. Filip Chadinalle siitä kauden ensimmäinen, Ryan Jingle saa myös ensimmäisen pisteensä Detroit Red Wingsinä. Hyvä. Jingle hakee hyvin syöttölinjaa ja oi, mikä pelastus Andersenilta. Svechnikovilla ihan loistava 1000 taalan paikka, mutta ei onnistu. Sitten Jingle, iskä sä. Ei, mene etu yläkulma. Ja Jingleiltä hyvä harhautus ja sitten vaan hämylaukaus ja ei mene syöttö läpi taaskaan. Mutta nyt se menee. Eikä saa Larkin kiekkoa sisään. Mites Manta? Ei saa Mantaka kiekkoa minnekään fiksuun paikkaan. Soloskilta hyvä katko. Nyt vaan syöttölinjoja taas haetaan jostain. Niitä vaan ei oikein ole. Ja sit Mantalta hyvä ohjaus, mutta Andersen jotenkin saa pidettyä kiekon ulkona. Ja ensimmäinen erä päättyy tohon noin. 2-0 johto, ei mikään huono, mutta ylivoimat jäi käyttämättä, niin se on totta kai vähän harmi. Laukaukset 16-4 meille jotenka. Ei ole huonosti mennyt. Toinen erä sitten vaan käytiin. Siitä lähti erän eka hyökkäys. Ja hyvin hakee Manta tuommoista roikkukiekkoa, mutta menee vähän ohi takatolpasta ja sitten tulee taas toi Marner. Mutta hyvin se pysähtyy siihen, ei mitään hätää. Pojilla on homma hanskassa, mutta hanskat on nyt sitten vähän hukassa ja Marner pääsee niittaan siitä. Nyt vähän puolustus nukahtaa ja Marner löytää sieltä tilan minne mennä ja sehän menee sinne ja napauttaa ensimmäisen Toronton maalin tähän otteluun. Toronto pistää kiekon katsomoon ja se tietää sitten sitä, että on pitkä ylivoima tulossa, kahden miehen ylivoima. Nyt voisi iskeä sen maalin vaikka, olisiko mitä. Chadinaa vaan tuupitaan ja Larkin ei mene apuun. Helposti olisi saanut kiekon tossakin pidettyä. Eikä onnistu. Mitä toi Andersen on syönyt aamupalaksi? Nyt. Ei. Andersen veny. Nyt hyvän ei aika jätkät sitten. Kyllä nyt tämmöisellä ylivoimalla pitää saada maali. Ei, menetetään kiekko. Sitten mennään 3-1 vasta. Ja se menee pieleen. Kyllä sitten uudestaan. Jingle. Vauhtia on, mutta ei mitään mihin mennä. Nyt onnistuu. Nyt se menee, kiitos. Jinglelle toinen syöttö tähän peliin. Se on saanut ainakin hyvän debyytin itselle. Saisiko vielä vaikka maalin tehty? Olisiko mitä? No Greeni voisi iskeä tosta. Rystylle. Ei. Ei onnistu. Jingle hakee. Mutta ei saa sitä. Athanasio pysäyttää. Hyvä mylly. Nyt sitten vaan siitä niin Green iskee. Mitä siis Svechnikov meni blokkaamaan sitä vetoa sinne? Nyt siellä on Jingle. Ja Andersen torjuu. Andersen kestää. Ja hyvä katko Jingleilta, mutta taaskaan ei saa kiekkoa minkä pelattua siitä eteenpäin.
Haimani jää siihen ja sitten mennään Choloski. Ja sitten pistää Greeni Haimani jäähän ja Matsin ei siitä tykkää. Sitten pitää ruveta vääntämään täällä ihan uskomattomasti. Mä oon ottanut tämmösen pasifistisen tavan. Mä vaan väistelen näitä siihen asti, että noitten energiapalkki menee loppuun ja sitten vaan iskee yhdellyä, niin se on siinä. Se on kaikista paras strategia tässä. Vielä yksi väistö pitäisi saada. Noin. Ja se on siinä. Näin. Ensimmäinen tappelu voitto tällä kaudella Greenille. Ja sitten tulee paha kiekomenetys ja sitten se on 2-0 vastaan. Oli äskenään ja sitten rankkari Kapaselle. Katsotaan sitten, että saako Kappe iskettyä. Veikkaan tekee. Ei, kun Lehneriltä on loistava pelastus. Hyvä Lehner. Musta tuntuu, että mä jätän tähän toiseen erään tämän pelaamisen. Tää nyt ei oikein, ei vaan luonnistu. Nää pelit kestää muutenkin jonkin verran, sitten tulee vielä näitä jäähyjä, niin nää kestää vielä pitempään, niin ei, en kyllä, en jaksa enää kolmatta erää pelata. Tää on puuduttavaa touhua. Mutta koitan nyt vielä saada tähän tokan erään loppuun maali, kun noin nyt pääsit Piru vielä iskemään tommosen maalin. Ja näin, saadaan toi mun osalta päätökseen. Katsotaan sitten, että mitä simulointi antaa meille. Kyllä me saatiin tossa erässä taas 16 laukausta, mutta hyvänen aika sentään, kun ei siitä pelaamisesta tahtunut muuten tulla mitään. Antaako simulointi meille voito? Jatkoaika häviää, totta kai. Huhhuh, semmonen kauden avaus sitten. Losista häviö, miten sitten Montreal, saadaanko sieltä otettua voitto, olisiko mitään. Montrealille jatkoaika häviö, ja sitten sanoo Vegas Golden Knights, tulisiko sieltä voitto, ei jatkoaika häviö taas. Tees losi, mitä sanoo losi? Rankkari häviö, me nyt kyllä vaan niinku pelataan jatkoja koko ajan, eikä saada voittoja otettua ollenkaan. Vaikeeta on poikien pelaaminen tällä hetkellä. No sieltä tulee eka voitto Arizonasta, joka oli voittanut ennen tuota kaikki pelinsä. Nyt sitten Torontosta revanssi. Nyt voitto, come on, ottakaa se. Ei nyt mitään pelaajatapaamisia kesken peli, hyvänen aika sentään. Älä nyt nimes valita koko ajan kun pelaa siellä. Saadaan rankkari häviä. Voi vitsit, 1-1-5. Mikä aloitus tälle kaudelle, huhhuh. Ja rankkari häviä. Onks tää nyt oikeesti edes todellista? Voiks tää olla todellista? Ja sitten menee Svechnikov ja se on pitkään sivussa. Onneksi on jingle, mut hyvänen aika sentään, miten tää alkaa. Aivan hirveä alku kyllä tälle kaudelle. Ja sitten tulee varsinaisen peliajan häviö, no niin hyvä, välillä sellainenkin. Tee sitten Devils, olisiko rankkari häviö taas, olisiko mitä? Rankkari voitto, oi, melkoista herkkua. Tätä on nyt vielä pari peliä, tää on ollut aivan umpisurkea aloitus tälle kaudelle. Koitetaan nyt ottaa ainakin näistä kahdesta vielä voitto. Come on äijät, yrittäkää nyt vähän. Sieltä häviä. Mites sitten Nashville? Ei kiinnosta Dahlströmmi. Eiki. Mites Nashville? Sanonko sieltä voitto? Rankkari voitto. Mä haluan varsinaisen peliajan voitto. Mä haluan nyt sellaisen tähän. Kiitos. Voitetaan Arizona siitä uskomattoman ihmeellinen kauden aloitus 4-3-6 tällä hetkellä. Ensi jaksoa sitten, mä veikkaan, että mä yksin ainakin vähän simuloitten tätä kautta eteenpäin ja ensi jaksoa vaan sitten mennään kautta eteenpäin. Katsotaan, että saadaanko otettua noita varsinaisen pelejä voittoa, saadaanko tota divisiona sijaa nostettua vähän ylöspäin. Mutta ei siinä, mennään sitten taas ensi kerralla uuden videon parissa. Se olisi, morjes!